Färsaaret jäivät taaksemme ja tänä yönä seilataan Atlantin yli kohti Islannin itäosia Seydisfjörðurin. Yön yli kestävä laiva pomppu. Islannissa ollaan, hyvin on pyörät säilynyt aallokosta huolimatta avomeressä, niin päästään kohta Islantiin, tämä alkaa purkautua. Suomen lippu tuulilasissa varmaan auttoi, sillä satamatyöntekijät ja rajavirkailijat viittoivat vain menemään ja tervetuloa Islantiin. Ensimmäisenä ylitettiin sumuinen Seydisfjörðurin sola ja laskutettiin alas kohti Egilstadir, josta suuntana pohjoinen ja ensimmäisenä käyntikohteena lukuisista lunneista tuttuun Hafnarholmin, jossa näitä värikkäitä, vähän kömpelön näköisiä, mutta uteliaita lintuja näkee tosi paljon. Eli ajettiin Hafnarholmi katsomaan lunneja. Kyllä kannatti. Ei ole vielä näytöllä, hättäillä. Lunnit pesivät pääsääntöisesti Pohjois-Euroopassa, Atlantin ja Jäämeren rannikolla. Esimerkiksi Islannissa, Grönlannissa, Norjassa. Suomessakin niitä on tavattu muutamia kertoja, mutta pääsääntöisesti eksyvät vain talvimyrskyjen aikoihin. Kun tehtiin pieni koukku katsomaan lunneen, niin olisi palattava, jos haluaa asfaltilla pysyä takaisin Egilstadiriin noin 70 kilsaa sieltä ykköstielle, mutta oikoteitä löytyy aika paljon, ne on usein sorateitä sitten, ja jos pyörä vaan sallii ja ajotaidot on kunnossa, niin niitä pitkin on sitten paljon mukavampikin mennä, näkee sitä autenttista Islantia. Bensa-aseman vieressä kahvilla, niin turvesta tehty aika paksut seinät tuohon tuulen suojaksi. Täällä on pakko. Bensa Islannissa saa melko hyvin, mutta pitää olla suht kohta tarkkana, eli kun alle puoli tankki menee, niin mieluummin tankkaa seuraavalla asemalla, sillä niitä nyt ihan joka nurkilla ei välttämättä ole. Matkalla bongattiin myös Dettifossin vesiputous, joka on Euroopan voimakkain vesimäärältä. 100 metriä leveä, 45 metriä korkea, vaikuttava luonnonihme kyllä. Aurinko paistaa, mitä ei todellakaan odotettu. Mutta, ja maisema vaihtuu, on käyty jo Ylänköjen erämaassa ja vesiputouksilla ja nyt ollaan aivan vehreä. Jos haluat kokea kaikki vuodenajat saman päivän aikana, niin ei muuta kuin Islantiin moottoripyörällä. Tänään jo koettiin kaikkea laidasta laittaa, mutta se kuuluu asia, seikkaillaan. Ensimmäinen päivä vei meitä kohti Husavikea, johon jäädään yöksi ja sattui vielä kaiken lisäksi joku kaupungin päivä, erittäin aurinkoinen ilta, kaikki tanssia kadulla porukka. Kiva lopetus ensimmäiselle päivälle Islannissa. Hyvää huomenta Husavikista, tänään 26. heinäkuuta ja ensimmäinen kerta tai ensimmäinen päivä, kun vähän ripsii, että semmonen sumuinen, mutta nyt pyörät jää hetkistä tänne hotellin parkkiin, lähdetään valasretkelle bongaamaan valaita, niin toivottavasti kelikin paranee siihen mennessä. Valas pääkaupunkina tunnettu Husavik on nimenomaan paras paikka varmaan nähdä valaita Islannissa. Niitä bongaa lähes varmasti, kun lähtee retkelle. Nyt on jännät paikat, just nähty valas. Se vielä lähti sukeltaan. Vielä puhautelee. Niin Anneli, mitäs me nähtiin? Hyvin menee. Mitä me nähtiin tossa? Me nähtiin jo Humblebaby, eli kävi valas. Se oli oikein mukava. Näytti meille pystönsäkin muutamaan kertaan ja auvas suunsa. Me nähtiin viisi kappaletta. No niin, valat nähty ja sadekin meni ohi, eli ei täällä nyt kuumatuskin tule, mutta ihan ok. Valas safari vei aamusta muutamia tunteja, mutta silti päätettiin lähteä koukun kautta kiertää Nyvatnin järvi, joka sijaitsee aika tasan tarkka mannerlaattojen törmäyskohdassa ja siellä erittäin paljon geotermistä aktiivisuutta. Maa höyryä, vesi kuplii, rikki haisee. Nyt ollaan Euraasian ja Amerikan mannerlaattojen saumakohdassa. Ne erkaanevat muutaman sentin vuosivauhtia. Ja geotermisen toiminnan tuloksena syntynyt Islanti on erittäin nuori, vain muutamia kymmeniä miljoonia vuosia vanha, joten koko ajan tulivuoren purkauksia ja uutta saarta syntyy. Myvatnin jälkeen jatkettiin hetken ykköstietä Akureyrin ohi ja sitten käännyttiin pienimmille teille, jotka seuraa Islannin rannikkoa asfaltoituna hienoina aina Saudarkrokurin asti, johon jäädään yöksi. Lämpimä ajopäivän kunniaksi. Yes. Kyllä. Kuivan. Kuiva ja lämmin.
Parhaillaan 29.30. Niin oli itse asiassa totta. No niin, 27. heinäkuuta lähdetään F35 Islannin halki kohti Reykjavikki. Ihan hyvältä näyttää. Aurinko paistaa. F35 Kjelvegur, eli hevospolku, jos käännetään suoraan, halkaisee Islannin kahtia sisämaan Ylängön kautta ja menee kahden jäätikön väliltä Längjökulli ja Hofsjökulli. Joten maisemat ovat aika mielenkiintoiset vaihtelevat. Ensin kuumaista maisemaa, sitten vähän vehreämpää jäätikkösumua. Mitä tahansa voi tulla vastaan. Tie ei ole hirveän vaativa, mutta soratie kuitenkin ja sopiva pyörä pitää tietysti olla, jos siellä haluaa seikkailla. Vevaveliirin kuumat lähteet. Voisi vaikka pulahtaa. Äikin käyn katsomassa. Tiedonhan ohoran vaklasko. Vies kylön tältä. Jännä, tulee vähän niinku vuoristopuron näköinen. Veden lämpötila on varmaan 40. Frau Iker. Lentin þar neyðar og virkir Ísland græn. Leikur í ljósum. F35:n eteläpää on asfaltoitu aina tuohon Gullfossiin asti, joka suosittu nähtävyys ja vaikuttava vesiputous. Kivenheiton päässä vesiputoksesta on myös se alkuperäinen geysir, josta sana lähti liikkeelle. Geysir tarkoittaa vanhalla islannin kielellä rynnätä eteenpäin tai joidenkin tulkintojen mukaan tulla liian nopeasti. Mukavasti mutkitteleva maisemareittiä saavuttiin maailman pohjoisimpaan pääkaupunkiin eli Reykjavikin ja täällä on tarkoitus viettää 2 yötä. Huomenna leputtaa hanureita käyvään Blue Lagoonin kuumissa lähteissä. Tää oli muuten viimeinen video, mitä mun GoPro otti, sillä joko oli kansi auki tai liikaa mineraalia noissa lähteissä, mutta ei enää sitten käynnistynyt. Onneksi Jukalla oli varakamera, jota käytin sitten loppumatkalla. Reykjavikista lähdetään kohta Kirkjuklau Airbus Tourin, jos muistatte. Kyllä. Ykköstie pitäisi olla auki, mutta suurin osa menee sisämaan kautta. Niin. Noin 100 kilsaa aamusta ajettiin Reykjavikistä yhdessä porukassa, mutta sen jälkeen tarjoutui 2 vaihtoehtoa. Joko jatkaa asfaltoitua ringroadia tai sitten mennä sisämaahan FT:tä pitkin ja katsoa, mitä sieltä löytyy. No niin, ollaan Islannin itärannikolla lähellä Hella-nimistä pikkukaupunkia. Täällä porukka vähän jakautuu, eli osa lähtee ykköstietä pitkin jatkaa ja osa menee sisämaahan FT:itä. Ne on vähän haastavimpia, niin haastavimpia ja näkee ehkä vähän erilaista maisemaa, mutta hieno on toi ringroadikin varmasti. Se oli poikki pari päivää, nyt on korjattu kulma. Jees, eli ollaan Hekla tulivuoren lähellä. Lähdetään ajelemaan F225. Katsotaan, jos päästään Heklan viereen. Hieno reitti pitäisi olla tonne. Kolminumeroiset F-tiet ovat yleensä aika vaativia. Esimerkiksi vuokra-autolla niillä ei ole mitään asia. Ja periaatteessa ainoastaan nelivetovehkeillä tai sitten tämmöisellä adventure-pyörillä saa mennä. Eikä ole mitään järkeä yrittää edes henkilöautolla. Mutta maisemat palkitsevat kyllä kulkija. Paljon on maailmassa nähnyt mestoja ja teitä, mutta kyllä tämä Islannin sisämaa vie selkeän voiton. Hekla tulivuori purkaus. Mahdollisuus, täällä on varoitus. Hekla 1491 metri korkea ja yksi Islannin aktiivisimmista tulivuorista saattaa purkautua yhtäkkiä ilman mitään varoitusta. Mennään katto. There's music and there's laughter. I don't know if I'm scared of dying, but I'm scared of
Moro! Kunnos? Joo. NYT nyt! Joo. No, mä varmin. Gotta keep on going, looking straight out on the road. Can't worry about what's behind you, what's coming for you further up the road. Try not to hold on to what is gone. I try to do right what is wrong. I try to keep on keeping on. Yeah, I just keep on keeping on. I hear a voice call, calling out for me. These shackles I made in a town to be free. Aivan huikea, huikea soratie, maisemat maailmanluokkaa. Saattaa olla paikattain vähän vaativaa, mutta hieno on. My worries as big as the moon, having no idea what or where I. Something good comes with the bad, a song's never just sad. There's hope, there's a silver line. Vesistöylitysnumero en muista, mutta nyt näyttää aika syvältä. Pitää vähän etsiä, mistä pääsis läpi. Bayer Klaus Tuuri, niin pitkä nimi, että piti lyhentää. No ne, we did it. Kuivin jaloin. Kuivin jaloin, eiks niin? No niin, 37. outo valoilmiö. Ei mikään huomattu. Outo. Ei ole mikään outo. Meidän matkalla ei satanut vielä kertakaan, niin kuin ollaan sovittu. Ei muuta kuin kohti Vatnajökullia. Eilisten sorateiden ja vesistöylityksen jälkeen oli itse asiassa ihan mukava ajaa asfaltoitua Ring Roadin ykköstietä pitkin, sillä tässä kohin Islanti vähän ennen Vatnajökullia ja sen jälkeen maisemat on ykköstien varrella just parhaimmillaan. Ring Road kiertää asfaltoitunut käytännössä koko saarta ja se on semmoinen pääväylä vuodesta 1974 ja yhdistää suurimmat kaupungit. On kaksikaistainen, tosi nopea tapa liikkua paikasta toiseen ja aika hyviä maisemia kyllä paikoittain näkee jotenkin tuossa Vatnajökullin lähistöllä, mutta muuten se on vähän ehkä turhan turistitie. Moottoripyörällä pysyisin siinä mahdollisimman paljon pois. Tänään ohjelmassa oli myös Jokul Sarlonin laguunin risteily, jossa päästään aivan Vatnajökullin jäätikön reunalle katsomaan sitä luonnon ihmettä. Euroopan suurin jäätikkö Vatnajökull löytyy Islannin kaakkososista ihan tuossa ykköstien varrella käytännössä. Jäinen jättiläinen kattaa 8% koko maan pinta-alasta ja se on paksuimmalta kohdalta jopa 1000 metriä paksu, mutta keskimäärin 400. Jos se jaettaisi tasaisesti koko Islannin alueelle, niin maata peittäisi noin 30 metrin jääkerros. Tämä Jokul Sarlonin laguuni ja koko Vatnajökulli kuuluu Vatnajökullin kansallispuisto, joka on Euroopan suurimpia ja ehkä yksi erikoisimmista.
Risteilyn jälkeen jatkettiin Vatnajökullin itäpuolelle Höfnin kaupunkin ohi ja keskelle ei mitään, mutta aivan mahtava majapaikka Rafnaveliirin majatalo, joka sijaitsee tosiaankin keskellä peltoa, mutta ympäröivät maisemat ovat huikeita, että siinä meni sitten hetki ihaillessa ja mahtavat yöunet. Huomenna vielä jatketaan eteenpäin takaisin kohti Seydisfjörduuria. Kolmaskymmenes ensimmäinen heinäkuuta ja viimeinen ajopäivä kohti Seydisfjörduurin satama ja sieltä Tanskaa. Hienolta näyttää, tosi mahtava majapaikka. Ja edessä vielä ihan täys ajopäivä. Frau Iger lentin þar neðar og virkir Ísland græn leikur í ljósum lokum og ángandi rósum Viimeinen vesiputous ennen kuin pitää olla satamassa ja kotia kohti. Näin meidänkin Islannin matka palaa takaisin alkupisteeseen Seydisfjörduurin tuolla saaren itäosissa satamakaupunki, jossa aika moni suuri risteilijä ja myös meidänkin smyrinlainen laiva rantautuu huomenna aamulla. Aika lailla 2000 kilsaa napsahti mittari Islannissa pelkästään ja tosi mukava paikka tämä Seydisfjörduur on viettää. Viimeinen ilta. Yleensä siellä hotellit aika täynnä, kaikkihan lähtee huomenna aamulla, mutta tuli varattuna jo joku vuosi ennen matkani. Reissu kotipaluu vailla taputeltu. Ei muuta kuin koneet käy hanaa ja laivalle tuolla. Please hang this on your motorbike so everyone can see that you're going to Denmark. Perfect. Thank you, sir. Thank you. Näin Islantikin jäi taaksemme ja seuraavat kaksi päivää seilattiin Atlantin yli. Tällä kertaa ei jääty Färsaarilla. Kolmeksi yöksi niin kuin tulomatkalla vaan suoraan Tanskaa Hirstalliin. Ja siellä meillä oli muutama tunti vaihtoaika, joten käytiin Grenessä ihan Tanskan pohjoisimmassa pisteessä katselemassa vähän niitä rantoja, hiekkarantoja, bunkereita nyt toisen maailmansodan ajalta. Ihan mielenkiintoinen nähtävyys. Sitten jatkettiin Tanskan maaseutua pitkin pikkuteitä. Missä päin on länsi? Tiemme vei takaisin Fredrikshauni, josta 3 tunnin lautta Göteborg. Oltiin aika myöhään, illalla syöttiin tuossa vähän laivalla ja yötä oltiin Göteborgin keskustassa. Kiva paikka sekin, viettää itse asiassa palumatkalla vähän eri paikassa aikaa. Tulomatkalla oltiin Lerumissa, joka on pikkukaupunki Göteborgin ulkopuolella. Ja sitten Ruotsin pikku teitä maaseudusta nautiskellen niin ajettiin Tukholma ja sieltä olisi tarkoitus ottaa vielä viimeinen laiva Turkuun ja siihen matka päättyy, mutta tämä Ruotsinkin läpiajo oli ihan
täyspäivä kylläkin 500 jotain kilometriä meillä oli suunnitelmissa, mutta kun ajettiin niitä pienimpiä mukavia teitä, niin ei käynyt tyyliseksi itse asiassa. Tosi hauska ja hyvä keli loppuun asti. Tukholman satama saavutti just täydellisesti, kun laivakin saapui. Ei muuta kuin loppu dinneri. Aamulla ollaan Turussa siellä yläfemmat ja lähdetään eri suuntiin. Aivan mahtava reissu taas takana. Kiitos kaikille.